kävin Tossua, joka on Helsingin toinen lyseo. Se oli poikakoulu, oppikoulu, ja tämä aika oli 60-70-luvun villejä teinikunnan aikoja. Me saatiin sitten koulussa järjestää teinikuntana tämmöistä harrastustoimintaa, ja me järjestettiin omaa teatteritoimintaa. Mä tykkään kouluteatterista, ja me tehtiin sitten koulussa esitettäväksi tämmöinen kostikoulunsa käynyt merkkinen sitten näytelmä, ja Tuomo tupakantupruttaja. Se oli näin jälkikäteen ajatellen niin varmaan sitten semmoinen kaikkein huikein kokemus, että niinkin tiukka koulu kuin Tossu, niin se salli oppilaille tällaisen vapaaehtoisen oma-aloitteisen toiminnan jo siis 60-70-luvulla, ja me saatiin esittää sitten nämä näytelmät niin kuin muille koululaisille, ja varsinkin toi kostikoulunsa käynyt, joka oli tämmöinen oikein siihen aika yleisdemokraattinen tämmöinen vallankumousnäytelmä, niin kyllä se oli vallan huikeaa saada esittää.